Moro vaan kaikille, se on Make tässä. Tervetuloa mun uudelle videolle. Tällä videolla meillä on eräänlainen listaus. Top 8 hyvää kappaletta, top 8 hyvää biisiä. Mitä se nyt sanotaan? Tykätkää videosta, jaa videota kaverille. Tää tosiaan perustuu siihen, mitä mä oon kuunnellut aika paljon viimeisen vuoden aikana. Olivia Rodrigon Good For You, sitä on viimeisen vuoden aikana tullut kuunneltua paljon. Rihannan Diamonds, no se on ollut vähän niin semmoinen pitkän ajan biisi, että sitä on kuunnellut niin kuin, paljon ajan saatossa. Ja toki välillä on vähemmällä, niin kuin kaikissa näissä. Joo. Post Malonein Circles. Erittäin hyvä biisi. Mä veikkaan, että kaikki te olette kuullut sen. Mutta jos ette jostain syystä ole kuullut, niin suosittelen siihen paneutumaan. Sitten on Texasin The Summer Sun, tai Summer Sun. Kannattaa kuunnella sellainen kappale. Ja nyt kun ollaan listan puolesta, niin voitaisiin avata tämmönen. Ai että. Sitten seuraavana listalla on Katy Perryn, eli Katy Perryn Firework, erittäin hyvä biisi. Suosittelenkin kuuntelemaan, jos ette ole jostain syystä kuullut. Kyllä mä nyt veikkaan, että kaikki Katy Perryn tietää, että kaikki on sen kuullut. Who knows? Katy Perryn Roar on listalla kuudentena. Joo, sekin on ihan hyvä biisi oikeasti. Kannattaa kuunnella. Ehdottomasti. Ariana Granden Break Free. Suosittelen kuuntelemaan. Ja miksi? No, siinä on niin bassoa ja sitä kaipaa. Ja sit se on ihan hyvä toi rytmi. Viimeisenä listalle pääsi Doja Catin Need You Now. Eli Need You Now. Vaikka Need You, niin on just näin. Kannattaa kuunnella, eli Need You More ja jompikumpi, mutta kuitenkin suosittelen kuuntelemaan. Kiitos, kun katsoit videon. Nähdään ensi videossa. Jos haluat vaikuttaa, mitä ensi kerralla kommentoi. Tykkää videosta. Moikka. Make kiittää kuittaa.